Tämä osa 8 kertoo meidän kehitysyhteistyövarojen väärinkäytöstä. Kuulit ihan oikein. Todella moni tutkimus kertoo, että kehitysyhteistyörahat, niin niillä ei ole saatu juuri mitään pysyviä vaikutuksia useisiin kymmeniin vuosiin. Tämä on ihan kiistaton fakta. Tutkimus toisensa jälkeen kertoo, että rahat nyt valuu jonnekin, mutta ei niillä saatu mitään pysyvää paranemista Afrikassa tai muuallakaan. Ehkä nyt jotain pieniä poikkeuksia lukuun ottamatta, että saatiin joku kylä sinne viljelyalueet ja kaivot ja koulu, ehkä tämän tyyppisiä Tokioon. Mutta nytkin voi sanoa, että tämä meidän ilmastokuvio, niin sitä on käytetty keppihevosena sille, että Suomen valtio on ottanut veronmaksajien rahaa miljarditolkulla ja jakanut sitä sitten erilaisten omien lähipiiriensä hyväksi. Suomessa on niin kuin ihan poikkeuksetta laajaa väärinkäytösverkostoa tässäkin asiassa. Meillä on sellaisia organisaatioita, Kirkon ulkomaanapu, FinFund, FinPartnership, Pelastakaa lapset ry ja niin edelleen. Ne kaikki väittää, että he tekee hyvää noihin kehittyviin maihin ja että he sais aikaan niin kuin kestäviä tuloksia. Mutta siellä kun näitä tutkii vähän paremmin, niin huomaa nopeasti, että yleensä jos nyt otetaan vaikka FinFund, FinPartnership esimerkiksi, niin mitä me tiedän tuolta yrityspuolelta nähneenä, niin ne rahat valuu näille konsulteille. Sieltä voi joku yritys kyllä onnistua hakemaan rahoituksen niin, että siinä on ideana, että sä saat vaikka 60% myynnin laajentamiseen vaikka jossain Afrikan tai Aasian maassa. Mutta sitä rahaa ei saa käyttää myymiseen eikä markkinointiin. Tämä on tärkeää, tämä on EU de minimis säännöstöjen mukainen sääntö. Eli siitä johtuen niin erilaisia selvittelyitä, erilaisia suunnitelmia voidaan tehdä, mitä sitten nämä käytännössä tämä konsulttibisnes tuottaa näille pienille yhtiöille. Koska kummaa, EU on aika ovella näissä ja Suomi. Et siis käytännössä niin kuin pienyritys saa ehkä matkustella mukavasti tämmöinen joku uima-allas, täyttö Florida, mutta jonnekin niin kuin Afrikkaan, Aasiaan. Ja ne saa mukavasti vähän aikaa niin kuin lomaa näillä rahoilla. Mutta paljon isomman potin vetää ne FinPartnershipin omat konsultit. Me ollaan siellä käyty ja siellä on niin nuoria 30-vuotiaita juppeja, puvut päällä, puhuu ihan omaa slangia, jota kukaan muu ei ymmärrä. Ja ne on niinku kauhean mukavia sinänsä, mutta ne on, siis he on niinku nimenomaan systeemin suojatyöpaikoissa elättejä. Heillä ei ole mitään kriteereitä, ei olekaan sitä rahaa kavereille, siis sellaisille firmoille, kenelle nyt huvittaa, ei sitä tilintarkasteta ja valvota niin kuin pitäisi. Kirkon ulkomaanapu on ihan samanlaista hommaa. Ja Pelastakaa lapset ry on oikein surullisen kuuluisa, että miten ne on tehnyt paljon perättömiä lausumia, ilmoituksia. Ja sitten ne mukavasti teki Afrikassa jotain hyvää. En kyllä paljon usko heidän mihinkään markkinointiesitteiden väitteisiin enää. Mutta sitten meillä on tämmöinen kuin meillä oli aikaisemmin Vake Oy, perustettiin niin kuin Sipilän hallituksen aikana niin kuin vauhdittamaan, että valtion pääomat saataisiin käyttöön ja kasvuun. Siinä oli ihan hyvä perusidea. Mutta sitten kun Sipilän hallitus lopetti, niin se muutettiin ilmastorahastoksi. Edelleen mä ajattelin aluksi, että voi tullakin jotain. Tunnen jopa sen Sitralta tulleen toimarin, joka on ihan kiva ihminen ja nämmöinen. Mutta eihän niillä raukoilla ollut edes valtuuksia sijoittaa alkuun. Ja nyt mä en ole seurannut sitä, että no siis sanotaan nyt tääkin vielä, että siellä oli Taneli Tikka ja tämmösiä oikeat bisnesosaajia ollut, mutta nehän niinku jyrättiin pois. Mikä niinku fataalia. Tikka ei olisi suvainnut mitään rahan väärinkäyttöä, niin se saneerattiin pois. No sinne tuli tämmönen mukava Sitran ex-johtajanainen ja olen hänet tavannut, mutta en kyllä niin kuin ole nähnyt yhtäkään uutista, että ilmastorahasto olisi saanut aikaan mitään tuloksia niillä niin kuin miljardeillaan.
mitä ne nyt sitten posti ja muut valtionyhtiöt, niin on tavallaan osakkuuksia niille annettu. En ole nähnyt yhtäkään tapausta, että ne olisi saanut aikaan kasvua tai tuottoa niin kuin silleen, niin kuin normaali rahoitusmarkkinoilla sijoittamisen life menisi. Pikemminkin niillä on semmoinen indeksi sijoittaminen. Ne antaa paljon ja vähän rahaa ihan satunnaisesti ja nekin antaa varmaan tutuille. Semmoisille, ketkä ne tunteet, ketkä sitten ei mokaa. Että rupeaa sitten selittää, että tämä on aika hämärä bisnestä oikeastaan. Ja koko Business Finlandinkin nämä kaikki, no sanotaan tämäkin ihan suoraan, Business Finlandin semmoinen ei-transparentti tapa jakaa rahaa kasvuyhtiöille ja erilaiseen kansainvälistymiseen, niin ei sekään kestä mitään tarkastelua. Se on ihan yhtä suhmurointia. Tästä teki jo Katja Boxberg-tyyppiä juttuja. 10 vuotta sitten eikä se ole mihinkään muuttunut, kun ne nämäkin tyypit. Hyvin sisäänkääntynyttä toimintaa. Ja meidän niin sanottu kestävä kehitys, meidän ulkomaan apu, nämä rahat on valunut näiden poliitikkojen hyvä veli, hyvä sisar, kaveripiirien niille piireille, jotka hyötyy, pitää suun kiinni, puhuu mukavia, jos joku toimittaja soittaa, että joo, kyllä me saatiin hyvät tulokset, nyt ihan myynti kolminkertaistuu. Mutta ei se liity välttämättä siihen rahoitukseen mitenkään. Ne sai hemmetin hienot matkat, ne sai hemmetin paljon kaikkia hyvä veli järjestelmän etuja. Ne sai lomaa, ne sai sitä kaikkea kivaa. Sillattis, että semmonen nyt on Suomi. Ja tää meidän kehitys on myös valitettavasti. Tykkää tätä videota, jaa sitä ja kerro kavereille. Me kerrotaan totuus ja näitä korruptiivisia alueita sedelevät kuin paljon käydä läpi. Kiitos!